Ootko valmiina? Täytys. Heippa YouTube. Tällä kertaa me juomme punaista maitoa. Tässä juomme tämän purtin tyhjäksi punaista maitoa. Tämä lasten tuntemonta lasillista mä juon nyt tässä punaista maitoa. Mutta nyt ei höpötetä, me mennään suoraan asiaan, me ruvetaan juomaan. Ensimmäinen. Toinen. Ja katsotaan ihmiset. Näin helppoa vetää maitopurtti tyhjäksi. Tuijat vaan pidättää hennitystä samaan aikaan kun juot. Tämä purtti voin näyttää. Tämä maitopurtti. Litra punaista maitoa on nyt juotu tyhjäksi. Punainen maito on tähti, mutta tässä näette punaista maitoa on helppo juoda litra ja tässä sitten juodaan vielä se tolma. Helppo juttu. Pointti.